Pääsetkö sä irti siitä? En. No niin. Ei mitään, me mennään takas töihin. Pitäkää hauskaa. No, menkää salaatille. Kuinka pitkä ruokatauko on? Puoli tuntia. Ruokatunti. Ruoka puoli tuntia. Sitten kaupassa ollaan töissä, niin täällä on luontaisettuna sitten, että saa syödäkään. Sitten paitsi meidän pomokin sanoo meille, että saatte mennä syömään. Hei, mozzarella, fetajuustoa vähän siitä. Kaurajuustoa. Maistapa vähän, tää on ihan sikavää tää pippurimeetty. Jep. Kyllä ei Arno tiedä mitä missä. Se on ihan oikeesti roikkuisaa tolma. Aivan liian lyhyitä nää meidän lunch breakit, kun tää puoli tuntia menee pelkästään ruoan keräämiseen. Tosi rento systeemi täällä, työntekijät saa niin vetää hyllystä suoraan. On niin huonos lihas tuo Jarppikin, että se tarvii vielä vastaan täällä. Ilma hyvä. Täälläkö te sitä ruokatuntia vietätte? Mistä noi ruuat on? Hyllystä. Hyllystä? Ei nyt mulla palaa hermo. Keskellä myymälää, kassajonossa. Tässä saa hävetä silmät päästä. Mä ajattelinkin, että oli jotenkin liian hyvä. Älä ajattele, se ei sovi teille toi ajattelu. Hei nyt tavarat tohon noin. Missä vaiheessa me saadaan lisää vastuuta? Vastuuta. Hyvänen aika. Nyt te taidatte pojat olla ruokapalkalla. Kassa 4 täällä on myymälävarressa, tarvis tulla hakemaan pois. Selvä homma. Joo, se vastasi Tarja. Mä soitan sille uudelleen, että se nyt ei pääse löysäilemään. Vai pitääkö tehdä siviilipidätys? Siellä on nyt Tarja. Annanko mä teille tukkapöllöä vai? Että jotakin myymälävarkaita. Ei se oli epäilyttävän näköinen tyyppi. Joo, maksu on käteisen. Hyviä eikä jätkiä. Jättivät sipsiä mulle. Kato! Jätkäkin taas irti. Hei, kuka mä oon? Et me ollaan nyt vähän ynnäytyneitä tunteja, se ottaa velkaa. Rikkoa ei sit saa. Te voitte katsoa tästä mallia, että miten täällä on tehty, että vasemman jalan tahti. Älkää pistäkö enää pulloja, meillä työt lisääntyy vaan mitä enemmän. Mä oon sitä mieltä, että mä hommaan itselleni palkankorotuksen. Käydä sinne pois. No niin. Yes! Näin. Tää on niinku tunnin työ aina. Urakkahommia. Tuonko Jarppi lisää? 54 €. Tätä kutsutaan kierrätykseksi. No niin, pistä taskuja, nyt onhan niinku ei mitään. Joo. Jaha. 117. Tähän pian kahvitauolla. Tsekkaa saakeli. Saan nyt. Mennään takas töihin. Hei. Pantti hylätty. Ei syntaksi herraa. Voi perri. Päätettiin liuata lähteä pois, kun Tarja tulee tänne, niin se on kumminkin niin suutuksessa. Me mennään tonne muualle tekemään töitä, me mennään korvaamaan tää homma. Voi hyvänen aika. Nyt siivoatte joka ainoa lasin sirpaleen tuosta lattiasta. Täydellistä jälkeen. Lähetä.
Meillä on oma pikku juna tässä ja me jaetaan iloa kaikille asiakkaille, että haluatko ilmapallon? No ehdottomasti. Ole hyvä. Hello. Whoa, whoa. No niin, kiipeä ja. Me ollaan kehitetty sellainen uusi patentinarvoinen idea, että on niinku valmiiksi pyyhittyä vessapaperia. Siinä on ollut jo pikkusen pahempi ripuli. No katsoisin. No, tää on se pahemman päivän WC-paperi, tämä just. Noniin. Ne myymään. Ostakaa valmiiksi pyyhittyä vessapaperia. Tämän kesän hittituote. Nyt ei tarvitse vaivautua WC:seen asti. Tää on sitä kierrätystä, kannattakaa kierrätystä. Ostako kerran käytettyä WC-paperia? Siinä oli euron läjä. Kato, bisnesmaailma on kovaa. Kiitos kuitenkin. Muista kierrättää. Kerran käytetty WC-paperi, kierrätystä ja hyvää mainosta. Nyt. Ei, ja nyt vaatteet päälle, ihan oikeesti. Mä pyydän teidät nyt tonne yläkertaan. Saan ottaa ensin mun vaatteet. Saat ottaa. Nyt tässä olisi tämmönen toinenkin tapa. Sä oot laaja. No niin, ja sitten ylös. No, ihan positiivisesti te olette olleet ihan reippaita ja energiapitoista ruokaa syönyt, että kyllä te varmaan jaksatte sitten mennä huomenna etsiä töitä jossakin muualta. Eli me ei tänne nyt. Ei teidän varmaan tänne kannata tulla, että menkää etsiä jostain muualta, että tehkää joku karjapaimen tai joku tällainen joku muu. Sekin on palveluala. Työttömiä työhakijoita taas. Tultihin! Se on sillä viiste, että tää on kaunis Seinäjoen maisema. Hei! Auto!